Moi. Moi. Okei, me nyt tehdään siis smoothien haaste, vaikka me sanottiinkin jossain, että me ei tehäkään sitä, mutta kyllä nyt sit kuitenkin tehdään. Okei, mutta tää saattaa olla viimeinen kerta. Niistä voi tietää. Okei, eli nytten ottakaa täältä lappu. Eli me arvotaan eka niinku mukien koko. Otakka mä? Joo. No onks siellä mukaan mukien koko? No otan. Mikä sanoo? Silmät kiinnittyy. Joo, mä vaan otin sen sieltä ja mä sanoin. Onks tuollakin? Minkä sanoo sait? En mä oo kattoo vielä. Okei, anta vitsi tuolla. Ei katsota vielä, katsotaan kaikki yhtä aikaa. Joo. Ei, mä saan ison. Mä saan ison. Mä oon valmis avattaa. Ja sitten Tonille se viimeinen. Okei, avataan kaikki yhtä aikaa. Otan jumalaisesti sen. NYT nyt. Iso. Mini. Keski. Pieni. Eli sais mä kaikista pieni. Mä sain pieni. Mä sain keskari. Eikä mulla on tää. Hei, anna mulle keskari. Okei, nyt ruoan ja juomien valitsemisen aika. Mä en saanut kuitenkaan hirveen pohjaa. Otas sieltä ekalla. Kato, kun sä olet vähän korkeaa. Kinuski kastike. Yö, mä vihaan sitä. Okei, ajattelin, että moni olisi varmaan siellä jes, mutta mä en tiedä. Ottakaa se silleen, että te katsotte ylöspäin tai jollekin, että tomaatti. No, miksi mä olen vaan tehdä näin? Ketsu kameraa. No hyi, ketsu. Siinä sulle ketsu. Mitä mä sain? Mä sain kurpitsasalaa. Hyvä! Siinä on etiikka ja sairaasti. Miten paljon tää pitää laittaa? Okei. Okay. No, vittu. Tässä on nyt kaksi. Ai niin. Tää on laulaa, se pitää kohta laittaa. Tää on jumissa tässä laulussa. Appelsiinimehu. Pidetään se vähän. Tässä on tosi. Vahvelikeksit. Ui juma. Mä en saa mitään. Coca-Cola. En tiedä. Joku ei saa yhtään noita Coca-Colaa tai näitä. Mä sain kuvaa. Sitten on laitaa kuvaa. Ranssipsit. Yuu. Toni on saanut heti tosi ällöttävää. Okei, sanna. No ranssipsit on... Tönnä minun! Puolukkahilla. No hyvä tulee appelsiin ja kinuskia ja puolukkahilla. Mennä ota tota sipsiä. Mä en saa. Missä se omena on? Where are you apple? Karkki. Ah, siellä on jotain kolme karkkia. On kovia. Sipsipsit! Toiset sipsit. Okei, sit Sanna. Toimimman mannien. Toimimman mannien. Miksi mä takaisin vielä? Mä olin sille laittanut sopista. Eli mulla on appelsiini. Kuningatarmehu. Kuningatarmehu. Kalakeksit. Maito! Mulla on jo maito täällä. Kalakeksit on. Mm-hmm. Ja sitten Tonilla on maito. Minun vuoro on. Ei, mulla on jo maito. Sanna vuoro. Kato, mä laitan nää eteen, me piiloudutaan. Olisiko mansikkamehu? Joo. Sitten... Mä sain sen tapaan jo sun. No lol, mä katoin tänne asti ja... Kaakamuro. Ja sit, eikö siellä ole yksi lappu? Mulla ei oo. Sinappi. Missä ne laput, laput on? Mä sain appelsiinimehun, kinuskikastiketta, mansikkamehua ja polvilla. Tää on tosi nestemäinen. Ja minilasi. Joo, minilasi. Sitten mä sain kuningatarmehua eli mustikkamadelmaa, sit kaakaomurot, omenat, tomaatti, fanipala, no jotkut vohvelikeksit ja sitten isoilasi. Mä sain kokiksen kalakeksit, sinappi, ketchupi, karmit. Ja sitten toi. Minä sain tämmöistä kurpitsasalaattia, keskikokoisen lasin, makkaran, jossa karvoja, sitten sain sipsipsejä, sitten ranssipsejä ja maitoa. Okei. Okay. No niin, aloitetaan blendaus. Tässä on Juho juoma. Ja hyi, se haisee ihan oksennukselle. Jollekin sinappia. Joo, vähän sitä sinappia pikkusen. Mm. Siinä on tämä Sannan juoma. Se tuoksi hyvälle. Tossa on Tonin juoma. Se haisee tosi paljon makkaralla ja se on tosi jaksettavainen. Ja tässä on sitten Julian juoma. Okei siis, eli tää on palkinto ja se, joka niinku juo kautta syö sen niinku kaikki se, koko sen juoman, niin sitten voittaa. Mutta jos jotkut kaksi vaikka juo sen juoman kokonaan, niin se, joka joi nopeiten sen, niin voittaa. Niin. Ei pahaa yhtään. Ei saa.
minäkin saa ruoan edes voittaa, kun saa tämän juttu tää koko ajan. Mitä nää kolmas? Yhdellä vai normaali? Ei tiedä. No ei saa, on kansamies. No älä hävitä tää, mutta hyi vittu oikeesti. Se on oksennukselle maistu. No vittu se makkaa. Ei saatana. Juotu. Mennään ikinä. Mulla on täällä vaan nää puolukat pohjalla, miten mitä hauskaa. Juotu. Eli. No mä en saa silti keksit, jos haluat. Vain tarvit. No mä en tuli ihan helppoa. Ei, toi näyttää tosi oksettavalle. Hei, ota. No me nyt tietää pojista, että ketä oli niinku kolmas ja neljäs, mutta minä oli nopeasti. Näin, eli tavallaan tytöillä oli parempi onni tässä kisassa ja pojilla vähän huonompi.